ihan ensimmäistä sellaista selkeää muistikuvaa mulla ei oo, mutta mulla on muistikuvaa just siitä, että täällä on niinku perinteisesti sellaiset ihanat kesäkelit ja mennään kainuulaisia kankaita ja vähän etelänpojalle niinku erilaista suunnistusta ja just se perhetapahtuma yhdessä niinku perheen kanssa ollaan. Ja voi sanoa, että Rastiviikollahan on just se, että tavallaan kun halutaan, niinku, jos vähänkin on sisällä jo siinä suunnistuksessa, niin haluaa ikään kuin joka päivä petrata sitä omaa tekemistään. No mun mielestä tässä on just sopiva kombo sitä, että täällä on niinku välipäiviä, jolloin voi sitten touhuta vaikka lapsien kanssa muutakin ja käydä vaeltamassa tai muuta. Että täällähän on paljon polkuverkostoa, missä voi käydä vaeltamassa. Mutta sitten taas kyllähän täällä on ratoja ihan kaikille, että on kuntosuunnistusta ja lapsille on rastireitit ja isommillekin sopivat radat. Että siinä mielessä niin eihän tämä niin minkään korkean kynnyksellä laji ole ylipäätään tämä suunnistus, että ihan jokainen voi lähteä rasteille, että jokaiselle löytyy tason mukaan sopiva sarja. Nyt on ehkä Kainuun Rastiviikollakin on nyt ensimmäistä kertaa, että täällä ei nyt tänään paista aurinkoa. Yleensä se on niin taattua täällä Kainuussa, että saa sitä paistetta, mutta... Yeah, I mean, obviously these events are way bigger than anything we ever have in Canada. Our biggest events have maybe 300 people, like the national championships, every single person. So, you know, I never experience events this big unless I'm in Europe, and it's always really impressive to see how many people there are and how everything seems to be under control most of the time. So I'm always really impressed by how it goes and how smoothly everything goes, and just the sheer number of people that are out in the woods, orienteering. It's always exciting to see. So, obviously the terrain up in northern Finland is really nice, and for anybody coming from North America, it's very different from what we're used to. And if nothing else, it's sort of the spirit of being up here, and everybody's on sort of a vacation, it's summer holiday, it's light out all the time. So, you know, if you're going to go on vacation to Finland, you might as well come up to the north where it's really nice and enjoy some really good orienteering.